kannalta on sen verran äkäyttä. Yeah.
Ehkä sä saat meikin minikin lahjaksi. Tää on toi camberi aika kovas kulmassa noissa. Mutta tässä on tietenkin se vaihtoehto. Tietäliite muut nyt ja kyllä he tullut otettu kuvin yhteyden, mutta saa niitä täältä. Tuolta sinne uusittu. Toki, toki. Jotain. Ja siis onhan maalipintakin voitu vaihtaa, eihän se sano mitään, että se... Ei, mutta siis... Kyllähän sä oot suurin piirtein fiksattu se samannäköiseksi. Joo, toisaalta kyllä. Ja se on ihan... Ei se täydellinen ole, koska itse tein ne säästöt. Kyllä, kyllä.